Tämä on ensimmäinen paikallisen Jusnen järvet -yhtyeen laulusolistin Anna Vasiljevan yksityisnäyttely. Taidemaalarina hän on vasta alkaja, mutta Annan taiteensa on jo herättänyt kiinnostusta ja huomiota niin taiteen ystävien kuin arvostelijoiden keskuudessa. Osan hänen tauluistaan esitettiin Moskovassa ja Pietarissa. Sanoisin, että yleisön suhtautuminen oli lämmin ja toiveita herättävä. Pääkaupunkien yleisö on yleensä hemmoteltu hyvällä ja tunnetulla taiteella pilalle, mutta Annan taidetyylinsä on hyvin värikäs ja kirkas. Väreissä on elämän iloa, mitä ihmiset tarvitsevat nykyisin kovasti ja mitä haluavat hankkia kotiinsa. Me esitämme hänen taidettaan kansallisena eli kansantaiteena. Kirjailija, historian tutkija ja asiantuntija Juri Modestovic-Gogolitsin, joka jo pitkään on yhteistyössä Eremitaasin kanssa ja jolla on lähinnä akateeminen ja klassinen näkemys ja käsitys taiteesta, on suhtautunut aika myönteisesti Annan tauluihinsa. Halu piirtää on kytenyt Annan sisimmässä aina. Nyt hän ilmaisee Karjalan ja lähinnä vepsäläisten seutujen maisemien ja luonnon kauneuden herättämiä tunteitaan maalaamalla kankaalla maisemia ja erilaisia kuvioita. Масло все-таки больше люблю. Pidän erityisesti öljyväreistä ja valitsen käytännössä aina niitä. Öljyvärit ovat pehmeitä, niitä on helpompi käyttää. Käytän ensisijaisesti keltaista ja punaista väriä, ne ovat päävärejäni ja minä yritän sekoittaa niitä keskenään ja luoda uusia sävyjä. Näyttely järjestettiin yhteistyössä petroskoilaisen Kimberliittisen Tulivuoren putki taide- ja kulttuuriorganisaation kanssa ja sen myötä vaikutuksella. Esille on tuotu noin 60 taulua, mutta noin kolmasosa niistä on jo löytänyt uudet omistajansa. Taulujen rinnalle saleihin on tehty muutama installaatio, kuten kalastusverkot, jotka symboloivat vepsäläisten tärkeintä elinkeinoa. Onhan Anna itse vepsäläinen. Tilaa löytyy myös 4 kalalle. Nämä kalat ovat erikoisia, melkein eläviä, ja jokaisella on oma pukunsa, joka on tarkoitettu toisaalta arkipäiviin ja toisaalta juhliin. Kalat symboloivat 4 ilman suuntaa ja sininen neliö taivasta. Ne tuovat meille onnea ja menestystä. Annalle on erittäin tärkeää, että hänen taiteensa ei jäänyt huomioimatta. Hänen mukaan taiteilija voi tuntea itseään menestykselliseksi vain siinä tapauksessa, jos suurin osa hänen tauluistaan löytää uudet omistajansa. Rinno Ruge, Vladimir Slavov, Mihail Nilov, viestit Karjala, Petroskoista.